Tervetuloa Savikkareetinaan täällä ja nyt tulisi tällaista testivideota Lidlin 25 euron sähkökäytöstä suurehimokoneesta. Tää on niinku Tremelin tapainen, mutta vaan Lidlin versio. Tehoa taisi olla 160 wattia ja mulla on tässä vertailun vuoksi painelukäyttöinen suurehimokone. Tää maksaa 30 euroa tämä setti ja totta kai pitää olla kompurilla tämän lisäksi. Voin arvata etukäteen, että liikkuu aika lailla eri teholla oikeastaan. Kumminkin paineilma, aina paineilma ja tuollainen halpa sähköinen sellainen, mikä se on. Aloitetaan katselemaan, että mitä lisävarusteita tässä on. Tässä tuli mukana erilaisia kärkiä. Muistan nyt montako kappaletta on, että näitä oli, mutta on näistä hiomahommaa. Katkaisulaikkaa tai metalliharjaa, tällaista on, tai hiomakivihommaa ja hiilotushommaa, tällainen jyrsinterä. Sitten on tuo siinä, sitten tulee tällainen, kiinnitetään pöytään kiinni tähän näin. Ja siihen sitten tulee tällainen varsisysteemi, niin saa sen roikkumaan siitä. Täällä on tällainen koukku, niin saa sen roikkumaan tästä näin. Ja sitten täällä on tällainen jatko, tällainen taipuusoletko, että on kätevä. Vähän niin kuin tämän takia ostinkin, se on. Tällaisella on paljon helpompi niin työstää jotain mäntä ja ahtaita kanavia kuin tällä painelmakäyttöisellä isolla joutolla. Sen takia mulla on nyt tässä testikappaleena niin tällainen entinen sylinteri. Lähti silloin joskus sokka irti ja paskotan sylinteri. Ja tuo porautus maksaa sen enemmän kuin tuo itse sylinteri. Ei sitä ole järkeä korjata ja sitten taas on tällainen leikannut mäntä. Tätä mä oon pikkasen joskus viilaillut vähän, mutta aika vähän, niin tuonne vois pikkasen testata muokata mäntää lisää tuolla jyrsinterällä. Täällä on tämä jatkosvarsi, itse laite. Sitten on tällainen niin kuin jyrsintelin, että tämän saa tunkea tuohon läpi ja sitten tällainen jyrsinterä ja saa niin kuin liikuttaa. En tiedä, ei nyt mitään käyttöä esimerkiksi tällä äkkiä. Jos tää levyä leikkaa, niin voisi siihen kätevä. Ja sitten vielä viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, niin ruuvata sinne aluksi. Jos kamera heittää siihen. Se on nyt ruuvattuna kiinni ja painetaan se. Mihin se nappi on? Niin leilivalot tähän päälle. En nyt äkkiseltä, että keksi, että miksi joku tarvitsisi tätä. Yleensä työtilassa on sen verran hyvät valaistus, että ei työ saattu olemaan niin, että tämä on ihan pimeästi tehdä, niin on ihan kätevä siinä. Voitaisiin nyt seuraavaksi siirtyä testauksen virittelyyn, on kaikki varret tuohon kiinni ja nähdään hetken päästä. No niin, ja nyt mä oon virittellyt nämä tänne näin. Eli tässä on tää teline, ja täältä lähtee tää jatkovarsi tänne, ja täällä on tällainen pallojyrsin pää. Niin mä ajattelin, että voisin tästä mäntää muokata täältä näitä. Tämä puoli niin tällä Lidlin laitteella ja tämä painelman laitteella. Näkeekö minkälaista eroa niissä?
No niin, ja nyt mä vetän nyt tällä Lidlin laitteella tämän puolen. Ja sitten näkee, että se on aika niinku... Mä en tiedä kuinka kuvas näkyy, mutta... Tuo jälki, niinku, mikä on niinku ollenkaan huonoa, jolla saa just sellaista niinku... Se on niin tasaista, niin se on paljon parempi sitten. Se niin pomputtaa tuota terätin tulesta niin golfpalloefektiä sinne. Tai niinku viimeistely on tuo niinku... Voisi sanoa, että niinku tehty. Sitten voisi olla painimella laitteella vertailla voiko nyt tehdä. No niin, nyt ollaan painavilla laitteella vedetty saman verran ja huomattiin, että ne ei mennyt varmaan 10 tuosta ajasta, mitä meni tuolla litriin laitteella tehdä. Mutta tässä nyt huomaa, että tuo litrin laite pääsi tuohon pienen teränsä kanssa, josta niitä pikkukoloa hyvin ja sitten tällä puolella ei oikeastaan ollenkaan, mutta tää oli sitten tuonne niin kuin ihan eri käyttötarkoituksiin tehtynä, että painavilla laitteella hakee niin kuin muodot tänne ja sitten viimeistellä tuolla Lidlin laitteella. Ja tässä seuraavaksi tästä tuo painelu ei mahdu tuonne kanavaan tuonne sisälle oikein ollenkaan. Eikä varsinkaan niin täältä niinku tätä aukkoa niin suurentavaa. Ja voitaisiin nyt testata tällä, että kuinka se tällä onnistuu. No niin, ja nyt me pikkasen täältä niin rikoo pintaa, toki tuolla painelalinkulla pystyy tämänkin tekemään, mutta on pikkukulmat, niin se on tällä, sitä ja tuolla, mutta sitten tältä sylinterin puolelta, niin sen on jotenkin ihan välttävästi saa, mutta itse mikä alumiinisylinterin tuollain koskisi, niin se verran suuri riski, että se lohkee siitä. Pitää melkein olla 90 kulma, joka maksaa taas jonkin verran. Se oli tällä kertaa ja se olisi nyt